Espanja ja EUn ulkorajat. Seudan siirtolaisvyöry sai aikaan paljon uutisia ja keskustelua, aika vähän toimia tosin. Miten suhtautua EUn ulkorajoihin? Tämä on päivän Yle. Hyvä yleisö, tänään on taas niitä jaksoja, että minulla ei ole muistiinpanoja, on itse asiassa vain 3 avainsanaa, mitkä olen kirjoittanut ylös, palataan niihin vähän päästä. Valitsin uutisotsikoksi tähän tällaisen. Espanja alkaa torjua uimareita 500-metrisellä kelluvalla rajaesteellä. Tämän tiedämme Seutan tilanteesta nyt. Näin, eli todellakin tämä on yksi niitä harvoja toimia, mitä on tehty. Mitä täällä oikeastaan tapahtui? Sitähän ei ole ihan tarkalleen sanottu. On arvioitu, että Marokko olisi niin sanotusti masinoinut tätä touhua, mahdollisesti jotkut rikollisryhmät olivat masinoineet touhua. Oli sitten syy mikä tahansa, tosiasia kuitenkin oli, että aivan yhtäkkiä useita kymmeniä tuhansia, yli 50 000 siirtolaista syöksyi sitten tänne Espanjan Seudan alueelle ja siitä tuli sitten melkoinen hässäkkä. Nyt sanotaan, että pääosa heistä on jo palannut Marokkoon. Ilmeisesti heillä oli tullut se käsitys, että nyt saa automaattisesti näitä helppoja turvapaikkoja ja näin edelleen. Oli jaettu jotain Espanjan oikeuspäätöksiä ilmeisen vähän valikoiden ja sitten tämä väärä tieto oli lähtenyt leviämään ja niinhän sitä meni. Joku voisi ehkä vertailla tätä näihin tilanteisiin, jolloin Berliinin muuri murtui. Siinäkin lähti tänne pieni määrä tietoa kulkemaan yksittäinen päätös ja aika lailla hilkulla se oli sitten, että se touhu lähti siitä romahtamaan silloin, kun se lähti romahtamaan. Nyt kuitenkin on siis laitettu niin sanotusti muuri takaisin pystyyn. Tästä ei mielestäni ole keskusteltu, no en voisi sanoa, että ei ole keskusteltu tarpeeksi. Onko keskusteltu ollenkaan tästä Espanjan nimenomaan tilaisuuden luomista? Mä mainitsin jo aiemmin, että todellakin jotkut rikolliset ikävät tahot ovat käyttäneet hyväkseen tilaisuutta, mutta kuka teki tilaisuuden? Espanja on julkituonut tätä nimenomaan, kuinka he haluavat lisää siirtolaisia, haluavat lisää turvapaikanhakijoita, haluavat lisää maahanmuuttajia, haluavat paperittomista tehdä laillisia maahanmuuttajia ja näin edelleen. He ovat hirveästi pistäneet tähän panostusta ja se on ollut äärimmäisen määrätietoinen suunta tätä kohtaan. Totta kai se luo tietynlaisia puitteita. Ja tämä se yksi keskusteluaihe, jota ei onnistuta käymään. Mä ihmettelen, miten tämä, nyt kun me tiedetään esimerkiksi Euroopassa, Euroopan maissa, eri maihin suhtautuu hyvin erilaisia määriä siirtolaisia. Silloin kun on näitä vilkkaimpiakin hetkiä, jolloin tuli todella paljon ihmisiä tänne lyhyessä ajassa, ne oli hyvin määrätietoisia, mihin maihin pyrittiin ja mihin maihin ei pyritty, mistä maista koitettiin vaan päästä nopeasti läpi. Tähän on aika yleinen arvio, että se riippuu nimenomaan minkälainen se asenneilmapiiri ja tuki-ilmapiiri on. Jos sanotaan, että tervetuloa kaikki, kaikista huolehdimme, kaikki saavat kaikkea kivaa, näin hiukan kärjistäen, silloin heitä tulee paljon. Ja tällä on vaikutusta. Tämä on asia, jota on tutkittu, ei Suomessa, mutta ympäri Euroopan, huomattavankin kattavasti. Me tiedetään, että tietynlaisilla signaalilla, sanomilla ja lainsäädännöillä saadaan hurja määrä enemmän juuri sitä maahanmuuttoa, joka ei näin kansantaloudellisesti ole erityisen viisasta. Tästä pitäisi puhua. Espanja saa jälleen kerran kaikki rahat, mitä EUlta haluaa, tuplana. Totta kai Espanjan korruptio huolehtii, että rahat menevät väärin paikkoihin, mutta Espanja ei kukaan osoita sormella, että hei, olisikohan teidän kannattanut olla tarkkana. Mutta minä puhuin 3 avainsanasta. Nyt mä haluaisin vähän pohtia ulkorajoja. Ja tosiasiahan on, että niin kauan kuin meillä on vapaata liikkuvuutta sisärajoilla, esimerkiksi Schengen-alueella, niin silloin ulkorajat ovat äärimmäisen tärkeä asia. Niiden on oltava todella luotettavia. Totta kai tätä voidaan nähdä paljon pienemmässäkin, ehkä tärkeämmässäkin mittakaavassa. Nyt puhutaan Schengenistä paljon, mutta ei ole itsenäistä maata, ellei sillä ole rajoja. Rajat muodostavat sen maan ja kaiken sen hyvän, mitä siinä maassa voi tehdä. Ei rajoja, ei maata. Siksi on niin tärkeää puhua ulkorajoista, eikä sitä tarvitse jumittaa pelkkään Schengen-keskusteluun. Mä halusin ottaa ulkorajojen niin kuin hoitoon. Nyt tulee nämä 3 kulmaa. Ensimmäinen on se rajan ehdottomuus, toinen on kansainväliset sopimukset ja sopimukset yleisestikin ja kolmantena inhimillisyys.
Aloitetaan tästä rajan ehdottomuudesta. Nimittäin tämä pitää sanoa näin. Tämä on asia, jonka itse asiassa viime aikoina on monet somekeskustajat kaivaneet esille, että jokunen vuosikymmen sitten suomalaiset päättäjät olivat valmiita sanomaan tämän aivan suoraan. Eli se menee karkeasti niin, että viimesijainen keino siinä rajalla pitää olla kovilla ampuminen. Toisin sanoen, jotta se raja toimii, niin viimesijainen, tai tietenkin korostetusti viimesijainen keino pitää olla, että siinä rajalla voidaan käyttää jopa kuolettavaa voimaa estääkseen sen rajan ylittäminen. Ei tämä tarkoita, että niin pitäisi tehdä, enkä missään nimessä sano, että Espanjan olisi pitänyt ruveta ampumaan väkijoukkoon. Ei missään nimessä, vaan tämä on nimenomaan se, millä pitää pohjata. Jos ihmiset tietävät, että siihen rajalle pysäytetään, siinä kokeillaan ensin aika paljon, kokeillaan raja-aitoja, kokeillaan esteitä, kokeillaan sääntöjä, kokeillaan kylttejä, kokeillaan hyvin paljon niin sanottua eri voimakkaista verbaliikkaa, tehdään selväksi, että tästä ei saa tulla, pysähdy, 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 käänny ympäri. Kaikkia näitä keinoja tietenkin ensin, varoituslaukauksiakin varmasti, mutta se pitää olla se tieto, että jos mikään näistä keinoista ei millään lailla toimi, niin on se viimeinen keino käytettävissä. Kun se tieto on, sitä ei lähdetä yrittämään. Tämä on se ehdottomuus, joka pitäisi pystyä sanomaan lausuttuna ääneen. Ei siksi, että sitä haluaisi kukaan käyttää. Ei siksi, että kukaan haluaisi ampua kovilla rajalla. Ei sodan eikä rauhan aikana. Ei kukaan sitä halua tehdä. Mutta se mahdollisuus pitää olla tehtävissä. Ja se pitää olla sanottuna. Ja se pitää olla osoitettuna lakien ja neuvojen perusteella, että näin pitää tehdä. Se tapa, millä me keskustellaan tästä rajojen ehdottomuudesta, tuntuu olevan enemmän keskustelua rajojen ehdollisuudesta, kun muistaa maamiina-keskustelun ja marjastajien uhkaa esimerkiksi, tai kun Suomi sulki itärajaa, tai kun Valko-Venäjän vastaisia rajoja on suljettu eri puolilla Eurooppaa, niin aina vähän sillä, että no mutta kun. Ja sitten pitää aina käyttää kaikki mahdolliset kivet kääntää, että varmasti siitä rajan yli voi kuitenkin päästä. Ei. Se on tämä toinen kohta, jossa puhutaan sitä, miten sen rajan yli päästään. Mutta silloin, kun se raja on kiinni ja tästä ei mennä, niin sen täytyy olla ehdoton. Se on täysin välttämätöntä, että sillä rajalla on merkitystä, että esimerkiksi tällaisia seutan tapahtumia voidaan estää. Mutta niin, toinen kohta, sopimukset. Meillä on siis tämä, onko se nyt Geneven pakolaissopimus, joka on 75 vuotta, kun on tainnut täyttää peräti. Joka tapauksessa se luotiin tietynlaiseen maailmaan, tietynlaiseen ympäristöön. Se ei toimi nykyisessä ympäristössä. Mä käytän nyt kielikuvaa, joka on itselle läheistä. Sähköpostin standardi on myöskin nähnyt sen puolen vuosisadan verran ikää. En tullut tarkistaneeksi, miten vanha se on, mutta se on tämä tekninen standardi, millä voi lähettää sähköpostia. SMTP, Simple Mail Transfer Protocol. Ei hätää, en mene nörttikieleen tässä enempää. Kun sitä luotiin ja rakennettiin sitä standardia siihen, niin ei ollut tiedossa esimerkiksi ajatusta, että joku voisi huijata lähettäjän, väittää lähettävänsä toisen henkilön nimellä. Ylipäänsäkään se verkko oli hyvin pieni. Ajatus tällaisesta verkkorikollisuudesta tai sähköpostin käyttämisen luottamuksellisuudesta, ei sellaista keskustelua edes käyty. Ei sellainen tullut pieneen mieleenkään. Sinänsähän tämä sama standardi, jos sinä lähetät minulle palautetta osoitteeseen yle@q.fi, niin kuin jotkut teistä tekevät, niin kyllähän se standardi on siellä pohjalla. Mutta jossain kohtaa tuli vasta, että hei, nyt meillä on ongelma ja ikävät tahot käyttävät sitä väärin. Sitten lähdettiin luomaan standardeja, joten SPF, DK, IM ja DMA-RC, joihin en mene yksityiskohtiin, mutta joka tapauksessa nyt jokainen taho, joka omistaa verkkotunnuksen, on se vaikka yle.fi tai q.fi, voi ottaa käyttöön näitä standardeja, jotka muuttavat sitä, mitä silloin puoli vuosisataa sitten ei mietittykään, ja estää, että sä et voi toisen kukaan ei voi sinuna esiintyä sähköpostissa. Se oli välttämätön pakko ja saatiin tehtyä. No, meillä on nyt Geneven pakolaissopimus ja meillä on välttämätön pakko muuttaa sitä, sillä se maailma on täysin erilainen. Mutta puhutaan vaan, että ei se ole mitenkään mahdollista, ei mitenkään saada kaikkia YK-maita, kaikkia juttelemaan yhdessä, kaikkia tekemään uudestaan. Sitten ei varmasti saadakaan, mutta toi on täysin surkea tekosyy. Katsokaa, miten maailmaa muutetaan.
katsokaa miten teknisiä standardeja, mutta joku kehitti tuollaisen standardin, jolla sähköpostia parannettiin, teki sen hyvin ja siitä tuli yllättävän yleinen sen takia. Nyt pitää ottaa halukkaat maat, että hei, me muuten pykätään nyt uudenlainen sopimus, tämä ei toimi meille enää. Kaikki muut maat, jotka haluaa tulla, niin tervetuloa mukaan, mutta nyt me aloitetaan tätä tekemään. Pitää olla tämmöinen tietty nöyryys ja avoimuus siihen, mutta myös selvä määrätietoisuus ja selkeät reunaehdot. Sitten ne maat, ehkä niitä on 10 maata, ehkä 50 maata, ei varmasti kaikki. Ne rupeavat päästään, että no niin, tässä on meillä uudenlainen pakolaisuus, mutta tämä määrittää, miten rajan yli tullaan. Tämä määrittää, miten humanitaarinen maahanmuutto toimii. Tämä määrittää, mitä rajoilla voi toimia. Sitten tekevät ihan rauhassa, en nyt tietenkään ikuisuuksia, mutta ottavat sen määrätä, että no nyt meillä on 3 kuukautta aikaa pistää tämä kasaan. Halukkaat maat yhdessä ja sitten se tehdään, sitten se tarkistaa, sitten nämä maat toteaa, että me rupeamme noudattamaan tätä. Kaikki muut maat maailmassa, jotka haluavat noudattaa sopimusta, olkaa hyvä, se on tässä aivan teidän käytettävissä. Tämä on nyt se meidän malli. Me pystyttiin irtautumaan Ottawan sopimuksesta, pystytään irtautumaan myöskin tästä sopimuksesta, jos me halutaan. Aivan kuten Espanja, aivan kuten Italia, aivan kuten Baltian maat, näin esimerkiksi. Jos me vaan päätetään, että nyt me tehdään uusi malli, niin sitten me tehdään uusi malli, joka sopii tähän päivään. Ja jos se on hyvä ja jos se toimii, niin se on ihan sama kuin onko siihen YK-byrokraattia käytetty, jos sitä tulee maailmanlaajuinen tapa, jolla asioita hoidetaan. Monet itkevät, ei näin saa tehdä, mutta kun tuo on se tapa, jolla asioita tehdään, ja nykytilanne on täysin sietämätön joka tapauksessa, niin ei muuta kuin tarvitaan muutama rohkea maan päättäjä, niin sitten tämä lähtee tulemaan, aivan kuten tämä halukkaiden koalitio nyt näissä Ukraina-tukiasioissa. Sellainen pitää vaan muodostaa, sitten pitää tehdä. Tekosyyt ohi tekemään. Ja sitten kolmanteen se inhimillisyys, ja se on nykyinen käytäntö ei ole inhimillinen. Tämä periaate, edellä mainittu pakolaissopimus, sehän ei ole millään lailla inhimillinen. Joku sanoo, että jos me tiukennetaan sitä, se vasta epäinhimillistä olisikin. Nykykäytäntö, jossa ihmisiä menehtyy jatkuvasti ihmissalakuljettajien toimesta, ei se ole inhimillistä. Jos siitä tiukennetaan, se voi olla. Nimittäin inhimillisyyden takaaminen toimii yllättävän hyvin, jos sulla on selkeät periaatteet, selkeät pelisäännöt, selkeä avoimuus. Mainitsin aivan äsken Puolasta. Kun sulla on selkeät pelisäännöt maahanmuutolle, niin asiat hoituu. Jos sä haluat olla inhimillinen, ole selväsanainen. Kerro mitä haluat, kerro mitä et halua, kerro mikä on sallittua, kerro mikä on kiellettyä. Sillä lailla, kun valtio ottaa ohjat käsiinsä, tällä hetkellä ne on rikollisilla. Rikolliset päättävät, miten maahanmuutto EU:ssa toimii. Eivät päättäjät, eivät poliitikot, eivät äänestäjät, ei, vaan rikolliset ja erinäiset muut onnenonkijat, jotka menevät siinä harmaalla alueella. Viitaten nyt esimerkiksi näihin meripelastustoimiin, jossa on enemmän tai vähemmän ollut, sanotaanko, kyseenalaisia piirteitä, mutta ei se ole inhimillistä. Inhimillisyys edellyttää määrätietoisuutta. Ihmisten välillä, kun Maija ja Pena kohtaa, ja Pena on loukannut jalkansa, ja Maija huomaa, että hei, tarvitko sä apua? Soitanko mä sulle ambulanssin? Autanko mä sut ylös? Se on eri asia. Se on sitä kahden ihmisen välistä inhimillistä. Kun puhutaan yhteiskuntien tasolla, niin ainoa tapa, millä me saadaan tämä toimimaan, on se, että me sovitaan yhdessä pelisäännöt. Ja mennään kaikki niillä pelisäännöillä. Siksi nykykäytäntö on surkea inhimillisesti. Ja vaihtoehto, vaikka se kuinka kuulostaisi ikävän tiukemmalta, se olisi ihmisen teko ihmiselle. Kiitos kun katsoit päivän Ylen. Minä olen Q Eturautti ja huomenna sunnuntaina, ellei mitään yllätyksiä tule, niin ajateltiin, että voisi ottaa vähän puheeksi tämän koulut ja koulushoppailun ja siihen liittyvät asiat ja mahdollisesti vähän kanavakuulumisiakin silloin luvassa. Toivottavasti tapaamme silloin.